Mä tulin juttelemaan meidän asioista Kuopiosta ja yhteistyössä on tämä meidän juttu. Kuopion taidemuseo on perustettu vuonna 1980. Itse tulin sinne kesäkuussa 2021. Mun edeltäjä oli ollut samassa tehtävässä 36 vuotta, joten siinä kohtaa oli aika hyvä kohta katsoa, että mihin päin me nyt mennään. Eli se suunta ja myös tavallaan, että mitä me ollaan, kenen kanssa me halutaan olla ja mennä eteenpäin. Ja sehän oli tämmöinen pohja tietysti strategiatyölle. Ensimmäisenä me tehtiin henkilökunnan kanssa yhteiset arvot. Ja tästä nyt nostan esille, että totta kai ollaan asiantuntevia, mutta tuo vuorovaikutteisuus ja eteenpäin katsovuus ja yhdenvertaisuus, ne on semmoisia niin kuin, asiantuntevia on kaikki museot, mutta niin kuin, nämä on todella tärkeitä arvoja meille. Ja nämä tarkoittaa monessa kohtaa yhteistyötä ja yhdessä tekemistä ja sen eri muotoja. Ja ja totta kai missio, että mihin suuntaan ollaan menossa. Museona me pidetään huolta pohjoissavolaisesta taiteesta nykyisyyteen ja tulevaisuuteen. Me rohkaistaan kaikkia kokemaan taidetta. Tämä yleisökontakti on tosi tärkeä meille. Mutta me luodaan myös mahdollisuuksia taiteen tekijöille. Ja arvot ja missio, ne ei voi olla pelkkää paperia, niissä pitää olla myös teot mukana. Tässä on pari kuvaa siitä, miten meidän arvot ja missio näkyy tekoina. Tämä on meidän viime kesän Kannun henkinäyttelystä. Tämä on kuva skeittialueelta, jossa sai skeitata ja skuutata meidän sisätiloissa. Kaikki teokset maalattiin seinille, ei ole tavanomaista ollenkaan. Kohderyhmänähän oli toki nuoret tässä näin. Ja tärkeänä osana oli se, että oli yhteistyönäyttely Katutaideyhdistys Urbaanin kanssa ja yhteistyötä tehtiin myös Savonia ammattikorkeakoulun kanssa. Ja tässä on tämänhetkinen näyttely Pluriverse, ulkoeurooppalaista taidetta. Tässäkin on eri yhteistyötahoja mukana, mutta tässä on ehkä olennaista se, että me kysytään vähän, että minkälainen on oikeasti museotaiteen määrittäjänä. Haastetaan itseämme ja ollaan vähän silleen, katsotaan peiliä ja yritetään olla itsekriittisiä. Ei ole helppoa, mutta tässä on myös kyse siitä, koska hyvin pieni osa koko maailman ihmisistä on oikeasti eurooppalaisia. Ja täällä on se taiteen toinen todellisuus, kuvataiteen toinen todellisuus. Tämä on toissapäivältä. Meillä on tulossa yhteistyössä Savonian ammattikorkeakoulun kanssa saumanäyttely keväälle muotitaiteessa, taidemuodissa, jossa opiskelijat on mukana. Ja tämä on yhden opiskelijan ajatuksia kohti korutaidetta, taisi olla tämä, niin meidän teoksista sen tulee kokoelma teoksia. Ja kohta myös näette, miten me olemme käsitelleet Juho Rissasta. Tervetuloa vaan katsomaan. Oli enemmän tämmöisiä organisaatioyhteistyötöitä, mutta taiteilijat yksilöinä on meille tärkeitä yhteistyökumppaneita. Jo vuonna 2021 syksyllä tilattiin Timo Kokolta meille meidän unisex-vessoista, niin muutettiin taidevessaksi. Ja tämä on täysin meidän valinta, eli taiteilijat on meidän tärkein sidosryhmä. Ilman taiteilijoita ei ole taidemuseota. Tämä ei ole ollenkaan itsestäänselvä asia kaikille taidelaitoksille. Mutta me seistään tämän takana, vaikka me ollaan saatu vähän kritiikkiä tästä. Tämä on tekstiä meidän ALVA-hakemuksesta, eli me ollaan aluevastuumuseo, niin tämä on tuonne museovirastolle lähtenyt tämä teksti. Mutta tämän takana me seistään. No, koska visuaalisen alan taiteilijat on todellakin ollut kautta aikojen yksi huonoiten toimeen tulevia ammattiryhmiä, niin me ei ihan pelkästään jollain näyttelypalkkioasialla sitä paranneta. Me halutaan tehdä myös muita asioita aktiivisesti tämän tilanteen korjaamiseksi, koska ilman taiteilijoita ei ole taidemuseota. No, meillä oli tämmöinen tyhjä tila, jota me ruvettiin silloin 2021 kesällä katsomaan, että mitä me tällä tehdään. Se ei ole tyhjä.
Se oli tämmöistä itseohjautuvaa pedagogista toimintaa, sinne ei mahtunut edes koululuokkaa. Ja siinä tuli synty ajatus, että mitäs jos tämä muutettaisiin galleriatilaksi. Ja seuraava kohtahan oli tietysti se, että yhteistyögalleria-ajatus. Ja me kutsuttiin tässä vaiheessa Ars Libera mukaan juttelemaan, että kiinnostaisiko tämmöinen yhteistyö, lähdettäisikö tekemään yhteistyöstä galleriaa. Ja no, yllätys, yllätys, pienesti kiinnosti. Ja seurauksena oli se, että yhteistyö alkoi heti syksyllä 2021. Yhteistyösopimus ja päätös kokeilutoiminnasta tehtiin heti tuossa ihan loppuvuonna. Jos nyt en mene ihan valehtelemaan, vai oliko se tammikuun ensimmäisenä päivinä. Ja remontti, joka oli vähän tahmea, niin saatiin kumminkin jo aikaiseksi tuossa maalis-huhtikuussa 2022. Ja ensimmäinen hakukin oli jo tehty tietysti tämän remontin ennen kuin remontti valmistui. Ja sinne tuli 200 hakemusta, se oli yhteistyössä Galleria Ars Liberan kanssa. Ja avajaisia vietettiin jo sitten kesäkuussa 2022 kutsunäyttelyllä. Mutta no, remontti oli tietysti tämmöinen yksi asia, mikä oli, siellä ei pitänyt vähän kuin seiniä levyttää ja yksi lattia, kun se oli entinen pankinjohtajahuone, missä on holvi, niin siinä laittaa lattia ja vähän pikkasesti sähkötöitä. Ja tässä tulee tämmöinen kuntabyrokratia tietysti mukaan, että asiat ei ole ihan yksinkertaisia ja kun on suojeltu rakennus ja kaikkea sellaista, mutta saatiin sitten loppujen lopuksi mitä haluttiin ja päästiin sitten avaamaan se, mäpäs näytänkin näin. Tämä oli tämä ensimmäisen näyttelyn taiteilijat Emma Felt ja Roberto Fusco. Mutta mennään takaisin tänne. Me oltiin tehty tämmöisiä periaatteita Ars Liberan kanssa siis keskusteltiin nämä läpi tietysti, että tärkeää on, että tämä on ilmainen taiteilijoille tämä tila, mutta se on myös ilmainen kävijöille. Todella olennaista, että on myös semmoista, että ei tarvitse maksaa kaikesta. Meillä muuten ei ole oikein ilmaispäiviä meillä Kuopion taidemuseossa valitettavasti. Tilan kustannukset tulee meiltä, meidän budjetista. Myyntiproviisio, jos me myydään jotain, niin tulee meille 10%, varsin maltillinen. Ja pääsääntöisesti me haetaan Pohjois-Savon kiinnittyviä taiteilijoita. Eli ei tarvitse työskennellä työskennellä Pohjois-Savossa, mutta joku kiinnekohta mielellään kyllä. Ja pääsääntöisesti 2 kuukauden ajaksi. No, tässä oli tämä ensimmäinen näyttely. Tämä on nykyinen näyttely, Hannu Lukinin näyttely on tällä hetkellä tuolla galleriassa. Se on semmoinen 27 neliöitä plus 8 neliöitä se holvi. Mutta on korkeata tilaa ja erittäin mun mielestä toimiva näyttelytilana. Tärkeää ja olennaista tässä yhteistyössä on se, että me tehtiin yhteistyösopimus. Eli kuka tekee, mitä tekee, mitkä on vastuut. Ja itse asiassa meillä oli eilen tämmöinen arviointikokous tästä asiasta, että miten on mennyt. Ja puhuttiin aika avoimesti siitä, että miten me voitaisiin niinku parantaa joitakin asioita. On tullut joitakin vastoinkäymisiä ja hankalia tilanteita. Ja niistä me sitten keskusteltiin eilen, että miten niitä voisi tehdä. Tultiin kyllä siihen tulokseen, että kaikkea ei voi ennakoida. Mutta sopimukseen ei ajateltu tehdä mitään muutoksia, että jatketaan samalla sopimuksella, se on hyvä ja pätevä. Ja mun täytyy tehdä vain uusi päätös tästä, koska tämä on ollut kokeilutoimintaa ja nyt se tietysti vakiintuisi. Ja sitten on tietysti olennaista, että ollaan tehty myös sopimukset taiteilijoiden kanssa. Tämä pohja, jonka Ars Liberana tekee sitten taiteilijoiden kanssa myös englanniksi. Ohjeet taiteilijoille, miten siellä toimitaan. Sitten ollaan hankittu välineitä ja varusteita, se tarkoittaa kaikkea ripustuskärryä, se tarkoittaa valoja, se tarkoittaa tikkaita, se tarkoittaa videotykkiä, kangasta, erilaisia verhoja, paljon kaikkea pientä asiaa, graafista ilmettä, joka näkyy tuossa ikkunassa. Sitten somea ja verkkosivuja. Ja tämä on just silleen, että näitä esimerkiksi Ars Libera ylläpitää just tätä somea ja verkkosivupuolta ja me sitten jaetaan näitä. Eli tämä on tämmöinen, että konkreettisesti menee yhteistyön kuviot tässä samalla. No. Siinä samalla, kun me tuosta galleriasta päästiin, että joo, galleria laitetaan pystyyn, niin me päätettiin samalla, että me laitetaan myös taidelainamo pystyyn. Silloin ajateltiin, että jo 5 vuotta sitten, viimeksi oli Kuopiossa taidelainamo, mutta siitä oli jo yli 7 vuotta, kun se oli lopettanut, että
se oli aika iso tauko, että Kuopiossa ei oikeasti ollut ammattitaiteilijoiden teoksia myynnissä missään. Aloitettiin sitten yhteistyö tässäkin vuonna 2021, mutta päätettiin aika nopeasti, että joo, ei tehdä ihan samaan aikaan, että meillä ei kummallakaan riitä resurssit tähän asiaan, jos näin tehtäisiin. Ja sitten me haettiin, tähän tuli vähän isompi remontti, me haettiin sitä remonttirahaa ja Arslipe-rahakin sitten kulttuurirahastolta sitten rahoitusta muun muassa työvoimakustannuksiin. No, kun edellinen remontti oli vähän tahmea, niin tämä oli niin nopea, että me ei edes tajuttu, että se oli jo tehty. Me ei oltu ihan valmiina siinä vaiheessa, kun remontti oli valmis, kun ne tammikuussa sitten viimeisenä päivänä se oli valmis. Se oli, että no, aloitatteko te huomenna? Me oltiin, että no ei nyt ehkä ihan tässä näin. Kun... No, ei se mitään. Me sitten kevään aikana valmisteltiin asioita ja taidelainaamon pystyyn pistämisessä on kaiken näköisiä kysymyksiä. On verkkosivuja ja kuinka niin kuin taiteilijoille tuloutetaan asioita ja niin poispäin. Mutta me tehtiin muun muassa, tai Arseli Pyöräsen teki, me oltiin yhteistyössä mukana, kyselyn taiteilijoilta, että kiinnostaako tämä asia, mitä asiat arveluttaa, onko jotain kysymyksiä, minkälaisia teoksia toisitteko. Ja sitten siinä vaiheessa, kun meillä oli infotilaisuus taiteilijoille, niin me pystyttiin, niin kuin tiedettiin jo, että kyllä meille tulee tarpeeksi taiteilijoita ja kyllä kiinnostaa ja mitkä kysymykset on niin kuin mielen päällä. Eli näitä sitten käsiteltiin sitten tuossa infotilaisuudessa ja myös sen jälkeen tokikin. Tavoiteaikaisu oli alun perin huhtikuussa, mutta avajaisia sitten vietettiin tuossa 12.5. Oho, siellä on 24, mä oon jo vähän etuajassa, mutta... Se oli jo, kumminkin 4 kuukautta ollaan toimittu. Ja tässä näkyy tuosta niin kuin remontista pieni kuva, että tämä olikin jo vähän isompi remontti, ja se oli todellakin sitten nopeampana tehtynä. Eikä tämäkään tila ole kuin semmoinen 40, vähän vajaa 40 neliötä, mutta tälle vähän vajalle 40 taiteilijalle ihan hyvä, ja totta kai kun siinä on se verkkopuoli mukana, niin nyt tällä hetkellä toimii oikein hyvin. Tokihan me toivotaan, että Kuopion taidelainaamo kasvaa ulos meidän tiloista jossain vaiheessa, tulee menestymään niin hyvin, että ei sitä enää tarvita täällä näin, mutta nyt tämä on erittäin hyvä tilanne. Meillä just yksi asiakas viime viikolla kommentoikin, että mahtavaa, kun teillä on tuollainen taidelainaamokin täällä, että se oli kyllä semmoinen ihme epätila ennen. Mä olin, että no niin oli, että se oli oikeasti tämmöinen niin kuin itsepalvelukahvila, missä välillä oli joku 3 teosta roikku. Siellä oli semmoinen grillikeittiölle sopiva talous, niin kuin suurtalouskeittiö siellä veron takana ja pumpputermari sitten. Eli todellakin ollaan laitettu tämmöinen hyödyttämätön tila niin kuin oikeaan kunnolliseen käyttöön ja toivotaan, että kyllä sieltä teokset on alkanut liikkua, mutta 7 vuotta ilman taidelainaamoa on jo semmoinen katkospiste, että kyllä sitä pitää uudellaan niin kuin, tavallaan ihmisille niin kuin, perustaa ja miettiä. Mutta esimerkiksi meillä oli taiteiden juhla tuossa noin, jossa oli 3000 kävijää, josta suuri osa pyörähti myös taidelainaamossa. Tämmöiset markkinointitoimenpiteet on aika hyviä. No, nyt tuleekin tämmöinen, että plussat. Ja... No niin, joo, näitä oli. Aloituksena meillä on todellakin Ars Libera jäsentaiteilijoita, mutta ollaan jo sovittu, että myös muita otetaan mukaan. Aukipidosta vastaamme me ja ylläpidosta Ars Libera eli taiteilijoiden kanssa toimimisesta. Mutta toki ensiripuustusta ja sellaista tehdään yhteistyössä. Sitten on tämmöisiä asioita, joita sit voidaan niinku tehdä tämmöistä kohentaa sitä ympäristöä. Tilattiin muun muassa kesällä Riikka Viinikan ojalta tämmöinen pieni julkinen taideteos siihen käytävä, missä meillä on galleria ja taidelainaamo Hiippojen mailla. Se löytyy sieltä. No mitäs tämmöisiä niin kuin haasteita? No yhteistyöhän on vaativaa, mutta siis antoisa lajihan se on. Se on vaan se, että pitää keskustella, nostaa niitä vaikeita asioitakin esiin ja käydä ne läpi. Silleenhän se menee sitten eteenpäin. Ja sopimus on kyllä tärkeä asia, että se on semmoinen aukikirjoittamisen paikka, että miten se yhteistyö toimii. No henkilöstömuutokset on aina silleen tietysti semmoinen... vaativa paikka, mutta niistäkin ollaan päästy yli. Se on tietysti, että kun meillä kummallakin on pienet resurssit henkilökunnassakin, niin ne tietysti just tämmöiset asiat vie aikaa. Ja sanoisinkin, että just tämä henkilöresurssien pienuushan tämä on niin kuin suurin haaste kummallekin puolelle varmasti. Mutta positiivistahan tässä on siis se,
että me pystytään toteuttamaan taiteilijoiden tukemista, ja tähän tämä yhteistyö on niin aivan paras väylä. Ja me ollaan myös hankittu taidetta galleriasta omiin kokoelmiin runsailla 20 000, melkein joka näyttelystä ostetaan jotain, ja pystytään tarjoamaan ihmisille enemmän. Ja sitten me ollaan opittu. Me ollaan opittu toisistamme, mutta kyllä tähän niin kuin hyvään yhteistyöhön on ollut se pohja, että me ollaan tunnettu tavallaan jo se, että taidelaitos versus kolmas sektori, että me ei lähdetty ihan silleen niin kuin noviiseina tähän, että meillä oli joku tuntemus ja perusta tähän, että ei ollut semmoisia liikoja ennakko-odotuksia siihen, että taidelaitoksessa on hirveästi henkilökuntaa tai kolmas sektori on jotain. Se oli hyvä pohja. Mutta tämä oli hyvä. Me tehtiin tuossa viime keväänä henkilökunnan kanssa tämmöinen niin kuin uusi yleisesittely Kuopion taidemuseosta. Ei muuten ole helppo laji. Ja siitä lukee tuossa, että Kuopion taidemuseo on. Eli Kuopion taidemuseo toimii Kuopion keskustan ja Pohjois-Savon taiteen ytimessä. Olemme kooltamme napakka ja hengeltämme suuri. Bla bla bla, arvot ja niin poispäin. Ja tullaan tähän kohtaan. Yhteisöllisyys ja yhteistyö ovat meille tärkeitä. Tiloissamme toimii museokaupan lisäksi Galleria A ja Kuopion taidelainaamo, joiden avulla haluamme lisätä taiteen näkyvyyttä ja tarjontaa yhdessä Kuopion kuvataiteilijat ry Ars Liberan kanssa. Pohjois-Savon aluetaidemuseona vahvistamme kuvataiteen asemaa alueella. Eli jos sanojen pitää näkyä tekoja, niin tekojen pitää näkyä sanoina. Kiitos.